靠谱啊。Nykyään niinku huppari päällä aina välillä. Mulla on niin kylmä, että mä saan paremmin unta, jos mulla on joku tämmönen huppari päällä. Kiitos niin paljon kaikista ihanista kommenteista ja vertaistuesta noihin mun aikaisempiin vlogeihin. Mä jaoin niissä mun ajatuksia stressaamisesta ja sitten siitä, kun tuntuu, että jää vähän niinku tyhjän päälle. No juttuja on ihana päästä jakamaan tänne teille. Nyt tällä hetkellä mun olo on rauhallisempi ja mä haluan ottaa silleen päivä kerrallaan. Nyt tässä syksyssä erityisen kivaa on, että mä liityin Spleille. Se on siis niinku tämmönen vaikuttajien verkosto ja sieltä mä nyt saan silleen vähän apuja ja tälleen, niin se on tosi kiva. Mulla on sieltä nyt myös tämmönen henkilö, joka niinku sparraa mua ja meillä on silleen about viikoittain niinku palavereja. Me kehitetään tätä juttua ja lähdetään niinku etsiä vähän sellaista mun näköistä suuntaa. Tuota noin. Hetkinen, Harja. Mä oon löytänyt uuden kivan tavan laittaa hiukset. Tosin mä oon kokeillut sitä vasta kerran, mutta kokeillaan nyt uudestaan. Tavoitteena taittaa noi latvat tonne sisäänpäin. Näin. Siis tänhän voisi tehdä niinku niillä sellaisilla papiljoteilla, niinku vähän paremmin ehkä. Mutta mä kokeilin käyttää niitä kerran. Eiku hetkinen, olen mä tehnyt tän kaksi kertaa tän taittohomman. Siis kokeilin tehdä kerran niillä. Sellaisilla ei oikein onnistunut, joten tehdään nyt ainakin tälleen. Ja siis mulla on nyt mun viimeisimmästä hiustenpesusta 2 päivää, koska meidän nykyään pitää vähän pidempiä pesuväleja, niin nyt mennään kuiva shampoon voimilla ja koittaa mä kertaa näistä jotain. Ja se meni. Apua! Muista on niin pelottavaa, koska nää jos feilaa, niin sit on paha juttu. Okei. Okay. Joo. Yes! Mä onnistuin! Nää teki tästä, musta teki niin paljon siistimän näköisen ja meni vaan 10 minuuttia. Mä oon niin innoissaan! Nää on nyt niin kivat, kun nää kestääkin sille oikeasti pari päivää hyvinä, koska hius lakkaa paljon. Tää hius lakkaa maistuu niin pahalle. Niin jee, oikeesti ihan mun uusi lempparijuttu. Jos sä et oo tilannut mun kanavaa, niin sen saa tehdä. Taaskin. Se ei maksa mitään, joten... Oho. Ja tehäänpäs niin, että nyt kato kelloa. Ja se mitä kello just nyt on, niin kommentoi se kellonaika tonne kommentteihin. Mulla jossain TikTokista IG:ssä näkyy tää laastari sormessa. Ja on sanonut pikkasen kysymyksiä, että mitäköhän nyt taas? Eli siis tää on tosiaan se sama sormi, mikä jäi silloin sinne parvekkeen oven väliin. Ja tilanne ei ole siis kuitenkaan niinku yhtään helpottunut. Tästä taas tämmöstä kynsi-updatea. Mä yksi päivä niinku putsasin peltiä ja sitten tää vahingossa osui niinku jotenkin siihen peltiin tää kynsi. Ja sitten mä oon silleen, oho sattupas se yhtäkkiä, kun ei pitkä aikaa ollut kipeä. Niin sitten mä katson, että se kynsi on vähän irti. Tapani mukaan mä meinasin vähän mennä paniikkiin, mutta en oikeasti pahasti mennyt. Mutta se kynsihän siis oikeasti lähtee irti. Niin kun jossain kohtaa miettii ja jossain kohtaa sieltä näkyy se niinku iho, kun se on lähtenyt irti. Niin kun hyi. Niin sen takia mä pidän tätä laastaria tässä nyt suojana, että se olisi mahdollisimman pitkään se kynsi nyt tossa niinku päällä. Ainakin tää kynsi on nyt ihan semmonen musta. Joo, pitikin mennä sinne parvekkeelle.
Aivariimiä, jos se menis nyt ite kauppaan. Mitä te teet? Pohjataan mulle suojakuori. No nyt on puhas, eiku siis ehjä. Mulla on sulle yksi juttu tullut tänne. No mitäs nytte? Tässä mun kädellä on sammakko. Mm. Ja se hyppää nytten, katsotaanko se hyppää 3 kertaa. 1, 2, 3. Nyt se haluaa hypätä päkkäreitä 3. Mm. 1, 2, 3. Se haluaa vielä hypätä, mutta sille tuli kuuma, niin voit sä pitää vähän aikaa sen takkiin. Mm. Pitä sen takkiin. Hyvä, nyt se hyppää vielä. 1, 2, 3. Näet sen sammakon siinä? En näe. Miksi et pidät sen takkiin? Mä sain hienon idean ja ehdotin mun kaverille, että voidaanko askarrella ite niin kuin juomapeli. Ja se oli silleen, että joo, joten tänään päästään askartelemaan. Kauhean kun tää on mukaan pöyrikki. Mä otan nyt vaan kaikkea mahdollista mukaan. Noi. Okei, mikällä jää tavaraa? Mummilla on korona, niin tässä vähän kaupassa mummille. Haetaan sille piristykseksi vähän suklaata. Lue S-etus. Moi! Moi. Se meni nyt vähän rikki tossa. Apua, mikä se kerros oli? Se oli ehkä se isku. Toivotaan! Mun kaputus. Mä menin just väärään kerrokseen. Mä koputin siihen oveen, mutta toivon, että ei kuulu sitä. Apua. Okei, joo, mutta se oli kivitoskerros. Moi! Mä just koputin väärään oveen. Avasko se sen? Ei, näin karkoa. Kohta Mikko tulee tuon pihoin. Kyys. Eli se ei meinaa tule ollenkaan niin. Kyllä se varmaan tulee kun Akeli on. No joo. Otit sä niinku valkasta paperia? Otin, mä voin esitellä sulle. Ensinnäkin jos menee sen kautta, niin jos tarvii, niin... Kirjoita toi sana tonne. Toi. Mikä? Voit ottaa joku tietysti tälle. Joo. Tai siis voitaisiin tehdä kyllä 2 totuntaa tehtävä, koska muuten me ei keksi tänne loppuun. Niin. Kirjoitan tähän vanhimpaan. Niin, jos joutuu. Onko se niin mustakin vasakategoria juttu. Niin mustakin, mutta pojat aina valittu. Nyt valittaa aina kaikista. Ennen aina valittaa. Niin. Ei, tää on hyvä. 2 totuutta, 1 valhe. Mikä ton nimi? Joo. Onko menoa? Mikä on tuhupar? Peukkukisa. Eli se on semmonen, että 2 ihmistä tekee sille rallille. Se toisen peukut pitää päästä alla. Eikö ikinä ollut? Ollaan Mikon kanssa. Nyt me tehtiin jotain, mitä vielä ennen ikinä tehty. Joo. Nyt me tehtiin jotain ainakin. Niin kuin eka, joka saa ilmoituksen minulle. Joo. Se voidaan puhelin siihen pöydälle silleen näin, sitten kerran tulee kaikille. Joo. Tässä lukee, että ota 2 lisää, niinku 2 palikkaa lisää. Tää olisi paha. Tehän. Joo, mä en ehkä mistä miettii mikä. Laitatko sen suunnanvaihoon jo? En. Mä kirjoitan sen. Joo. Jos te olette alaikäisiä, niin älkää ottako meistä mallia tehkö tällaista alkoholin kanssa. Näitä voi pelata ihan yhtä hyvin vaikka mehun. Pillimehunkaan. Tästä tuli hieno. Täällä on kaikkea totuus vai tehtävä. Pika seisomassa juo. Tää on ihana. Kerro kaikista. Yksi hyvä piirre. Jee! Yeah. No niin, ja nyt jos oikeeseen kerrokseen menis. No niin, tornin esittely. Okay. Jari nauraa.